SIK-PS-Kemi-ottelun lehdistötilaisuuden ensimmäisen osan. Tässä vaiheessa meillä paikalla vierasjoukkueesta päävalmentaja Jari Oman. 1-0 SIK oli tänään parempi. Teillä taas mennä, oliko viiden ottelun tappioton putki poikki, mitä jäi pelillisesti käteen tällä seniorreissulla? Joo, kesäkuu olisi ollut tietenkin tämmöinen tappioton kuukausi, mutta tänään se katkesi ja varhainen maali ratkaisi tämän peliin. Alussa SIK:lla oli hyvä paine siihen, pääsivät leikkaamaan niihin taskuihin, mitä tiedettiin, mitä on tulossa. Ja ei saatu niitä katkaistua, oltiin vähän liian auki ja puolustuslinja oli pikkusen liian alhaalla siellä, niin pääsi pelaamaan muutaman kerran siihen taskuun. Ja sieltä sitten rakentui tämä myös tämä maali takavisto ja siitä sitten paristelemista laukaus, tarkka laukaus. Mutta eka puolen loppua kohden sitten päästiin vähän enemmän tuohon pelin mukaan ja saatiin viettyä palloa, mikä oli niinku ensimmäinen steppi tässä, mitä niinku haettiin, että saataisiin dominoida tätä peliä. Kun tiedät, että on hyvä kenttä, on iso kenttä, niin se pallon hallinnollista saa luotua paikkoja. Mutta hirveästi paikkoja eka puolella ei tullut. Mutta se, että saatiin se pallon hallinta, se oli niinku hyvä eteenpäin menossa. Toka puolella, niin SIK:lla taas alku oli, niillä oli muutama veto siinä, mutta saatiin vähän taas pallonhallinnan kautta luotua tiettyä painetta tuonne. Ja muutama hyvä vastahyökkäyskin oli, jotta Filipileistä tuli, mutta se viimeinen syöttö, viimeinen ratkaisu niin oli heikko, ettei saatu sitä luotua oikein mitään. Että se näytti vaarallisemmalta, mitä se sitten oli. Loppua kohden sitten pantiin kolme puolustuslinjaa ja nostettiin vielä yksi kaveri lisää sinne ja saatiin sitten luotua vähän. Jopa tuossa lopussa sitten ihan niinku suht hyvä maalintekopaikka, mistä olisi voinut tehdä maalinkin, kun rohkeammin olisi vaan mennyt siihen päälle väliin. 1-0, ei voi olla tyytyväinen. Seuraava peli tulee aika nopeasti ja se on teilläpäin iso peli, Jänkä Derby. Minkälaisia askelmerkkejä tästä sinne päin, hyviä ja huonoja asioita, mitä tässä viikon aikaa pitää käydä läpi? No joo, kyllähän pitää olla tietenkin, meidän pitää olla aloitteellisempi ja saa aikaan tuo viimeinen kolmannes jotenkin, että me saadaan sinne niin kuin vaarallisuutta. Että nyt meillä oli monta semmoista tilannetta, missä meidän Cesa ja Valensis oli molemmat tuolla puolessa kentässä, kun me saatiin vaikka esimerkiksi keskityspaikka. Meillä ei ollut oikein miehiä menossa sinne maalille päin. Meidän täytyy vaan niin kuin saada sinne enemmän populaa ja sitä myötä sitten tilanteita sinne. Ja saadaan myös rakennuttaa semmoisia niin kuin NS-hyviä maalintekopaikkoja. Tärkeä peli meille. Propsivissi voitti tuo tänään peli, niin ollaan aika pitkälti samassa pisteessä, että taistellaan samasta sijoista, mutta myös Lapin herruudesta. Tosi tärkeä peli. Ja jatketaan sitten lehdistötilaisuus loppuun SIK-päävalmentaja Manuel Rokan kanssa. Manuel, third time's the charm, your first win in Seinäjoki. Solid performance by the team, how do you reckon? Yeah. The most important in this moment, it's not the win. Okay, I know everybody think you need to win, of course. But the most important for me, it's how we win. And I think we put in the pitch, we get it, all that we are trying to bring from the beginning. By my side, I try to bring one idea, to try to have the control of the pitch. When you have the ball and when you don't have the ball, to have clear idea how we need to manage everything. Of course, there are mistakes. Of course, everything need improve because you win and how we win, it's the idea I want to bring. So the most important is how we win and especially because the psychology normally you can play good, like in Ilves, like we press very good against Vasa, we had very good performance in these two games and you didn't get anything, but in this moment we got it, so it's important for psychology, but especially for to have clear idea how we can play as a team together. How important was it to get this good performance before the trip to Iceland? Yeah, this is was the really line we need to cross because start the important part of the season. So we need to cross this line and really have the character and the
and the power to get it there in front of us. We need this last part of the season. We need to really believe in ourselves, believe in what you are working. We check that we have really clear idea how we play, but it's not easy. Every game they ask you different kind of things. Today was important to score in the first half, in the first 2-3 action we had, but we need to improve because with one zero is not enough, and a lot of the times because one goal is coming in one small mistake or one detail, one rebound or something. So we need to become more aggressive in offensive actions and finish the actions with goals. Ja sitten kysymyksiä, questions. No questions. How much did you have to rotate the squad? Because the next game is already on Thursday, so Billy didn't play 90 minutes and so on. So did you think about the match in Iceland? Yeah, of course. In the beginning we check players with so much minutes, even Greet the fourth, for example, for Thomas, and he had a little problem in his muscle, so we need to cover and protect the players. For that reason, normally when something is good, I don't change the tactic. I change just the players more tired. So Obed is working so good. So Thomas, Obed replaced Thomas, and after Faku with Elu, because we needed to press in front. We cannot fall back every time. So for that reason, I need to put to change Elu because he was tired pressing every time. So Faku hold the team upstep with Efu plus Faku. So we are thinking every time in a lot of games together. So we think in the power to keep energies for the next game is so important. Europelit alkavat nyt. Liput SJK:n verkkokaupasta.